Nyt arvomme jäähelmi-arvonnan onnelliset voittajat. Palkintona meillä on 6 kappaletta Linnanmäen isouviranneketta, joista jokainen voittaja saa 2. Ensimmäinen voittaja on... Rasmus Levander. Toinen voittaja on... Eero Malmivuo. Ja kolmas voittaja on... Ilona Ruis. Jos nimeäsi ei vielä sanottu, niin ei hätää. Meillä on nimittäin yllätyspalkinto. Marabun jättisuklaalevy. Sen onnellinen voittaja on...